älyttömän. Värisilmälläkö sinä meidän voittaa lehmiä ja ajaa hevosta? Niin, mutta se virhekin on semmonen. Se ei oo hevosta kummempi. Se jos iskee hampailla, niin siltä otettava luulot pois. Remmillä kun pätkii, niin jopa loppuu vikurointi. Se on laitettava kova kouvaa vasten. Muuten täällä ei pärjää. Sehän sinulta onnistuu. No tuo siitä sai, kun isä maksoi sinut kurssille sinne Ouluun.